Joensuulaiset venyivät kuitenkin kotonaan niukkaan voittoon. Jokipojat meni avauserässä 1-0 johtoon latvialaisen Robert Jekimovsin maalilla. Lukemat olivat voimassa myös kahden erän jälkeen, sillä Mikko Rämö torjui kaikki Ilves-yritykset. Kolmannessa erässä Ilveksen Juuso Akkasen 5 minuutin jäähy kostautui, kun Sami Puruskainen ohjasi jokipoikien toisen osuman. Jarkko Kauvosaari kavensi, mutta jokipojat voitti 2-1 ja Ilves johtaa sarjaa nyt voitoin 3-1. Jokipojat oli tänään selkä seinää vasten, mutta käytti sen paikkansa ja vei tuon sarjan ainakin vielä Tampereelle asti.